Venäjällä on suuri intressi saada Saksa ikään kuin mukaan tiiviimmin näihin pohjoisiin asioihin. Sitten pohjoisen ulottuvuuden käytäntöä. EU:n talouspakotteet ja Venäjän talouskriisi jarruttavat Suomenlahden ympäristöhankkeita. Uudet investoinnit ovat lykkääntyneet, koska niille ei ole löytynyt rahoitusta. Venäjä yrittää houkutella maahan ulkomaisia investointeja muun muassa tullausta helpottamalla. Yksi harvoista yritysten ilonaiheista täällä Pietarissa on ollut ruplan vahvistuminen, mikä näkyy kulutuksen lisääntymisenä ja aikaa myöten myös tuotannon kasvuna. Mutta elvytyksellä on hintansa. Mehän tiedetään, että se revalvoituminen on tehty keskuspankin rahoituksella tai tällä valuuttavarannoilla ja se on hyvin kallista revalvoitumista Venäjän valtiolle. AEV on Venäjällä toimiva eurooppalaisten yritysten etujärjestö. Talouskriisin myötä ulkomaisten yritysten uusinvestoinnit esimerkiksi täällä Pietarin seudulla ovat käytännössä jäissä. Venäjä houkuttelee ulkomaisia yrityksiä lupaamalla muun muassa helpotuksia tullauskäytäntöön. Pietariin investoi nyt lähinnä maan oma teollisuus. Новые производства, в том числе предприятия нашего фармацевтического кластера. Это инвестиции в наши промышленные предприятия, работающие, высокотехнологичные предприятия, работающие в сфере выполнения государственного оборонного заказа. Erityisesti talouskriisi vaikuttaa ympäristöhankkeisiin. Nykyiset projektit toki jatkuvat, mutta uusien hankkeiden rahoitus on lykkääntymässä. Yksi tällainen on Viipurin jätevedenpuhdistamon peruskorjaus. Hankkeet eivät sinänsä ole suoraan pakotelistalla, mutta useat pankit ovat pakotteiden piirissä ja se vaikuttaa rahoituksen saantiin. Jatkossa esimerkiksi pohjoisen ulottuvuuden yhteistyöltä Venäjä odottaa parempia tuloksia. Myös tuotantoa Venäjällä on lisättävä tuonnin sijaan. Нужно воспользоваться той паузой, которая сейчас сложилась, для того, чтобы подготовить новые проекты с более высоким степенем организации. Nykytilanteessa yritykset ennakoivat, että ulkomaisia investointeja Pietarin seudulla voi odottaa aikaisintaan loppuvuodesta. Siihen asti Suomi-kuva on ylläpidettävä muilla tavoin. Pahoittelen tuossa tekstityksen puuttumista osasta juttua. Suursijoittaja George Soros tarjoutuu sijoittamaan Ukrainaan torjuakseen Venäjän pyrkimyksiä alueella. Unkarilaissyntyinen Soros sanoo itävaltalaislehden haastattelussa, että hän olisi valmis sijoittamaan Ukrainaan jopa $1 miljardia. Vastineeksi hän odottaa, että länsimaat auttavat sijoittajia pääsemään Ukrainan markkinoille. Suomi lähtee mukaan Aasian investointipankin perustamisneuvotteluihin. Uusi pankki rahoittaisi esimerkiksi liikenne- ja vesihuoltoinvestointeja Aasiaan. Mukanaolo pankin perustamisessa arvioidaan hyödylliseksi, koska Suomen vientiteollisuudelle toivotaan etua Aasian investointien lisääntymisestä. Valtaosa pankin pääomasta on tulossa Aasiasta. Ja kulttuurin aluksi klassisen musiikin uutta käyttöä. Virossa on järjestetty Pohjois-Euroopan ensimmäiset klassisen musiikin reivit. Jättiläismäinen tanssitapahtuma veti Tallinnan kulttuurikateliin tuhansia ihmisiä. Reivien ideana on tuulettaa pölyttyneitä käsityksiä klassisesta musiikista ja saada ihmiset tanssimaan. Viro kiilasi jälleen Suomen ohitse. Tällaista menoa ei näillä leveysasteilla ole aiemmin ollut. Belgialainen muusikko Brendan Walsh sai idean klasarireiveihin pari vuotta sitten ja nyt meneillään oleva reivikiertue ulottuu Etelä-Amerikkaan saakka. And lots of classical music simply was written to be danced to as well, who just somehow seem to have forgotten. Wagner, Offenbach, Prokofiev, Bizet, tällaisia artisteja soitetaan klassisen musiikin reiveissä. Varsinaisia sääntöjä ei klassisen musiikin tanssimisessa ole. We've got people who headbang to the music. We've got people who go completely into ballet spheres. I personally, I'm kind of a disco man. Even if it goes fast, it does work. What do you think about this classical music rave? It's amazing. Yeah, the energy is quite totally different than you usually see around here.
Populaarimman klassisen lisäksi Tallinn Music Weekin ohessa järjestetyissä reiveissä kuultiin myös virolaista taidemusiikkia. I've been DJing for 5-6 years now and listening to a lot of techno music alongside with like jazz and classical music and soul music and all of that. For me it's very interesting to find the sort of the sameness in the music, like composed in maybe 18th century and today. Paitsi reiveillä, klassisen musiikin kauhukakaranakin tunnettu Brendan Jan Walls haluaisi mullistaa muutenkin koko genreä reippaalla otteella. Take it outside. My dream, really, is to have not only classical music but arts on every single street corner in the world, because that way we will be able to surprise people. There'll be more smiles, there'll be more dancing, and who knows, we might actually not fight with each other just so much. Ja musiikista elokuviin. Elokuvien kuvailutulkkaukset ovat tulevaisuudessa nykyistä helpommin näkövammaisten saatavilla. Suomen elokuvasäätiön rahoittamassa pilottihankkeessa kokeillaan tulkkausta käyttäjälle ilmaisen mobiilisovelluksen avulla. Kokeiluelokuvana on Klaus Härön Miekkailija. Tulkaa tänne. Lapset nousevat penkeiltä. Martella on mitalli villatakkinsa kauluksessa. Klaus Härön rauhalliset elokuvat sopivat kuvailutulkattaviksi hyvin. Miekkailijassa oman haasteensa teki viron kieli. Siinä on 2 ääntä. Siinä on kuvailutulkin ääni ja sitten siellä on miesnäyttelijä, joka lukee sen tekstityksen. Mutta se on kaunis elokuva ja se oli kyllä semmoinen, että se oli välillä hyvin tunteellista. Elokuvateatterit eivät ole olleet kovinkaan innokkaita satsaamaan kuvailutulkkaustekniikkaan. Näkövammaisen omaan mobiililaitteeseen saatava tulkkaus muuttaa tilanteen kokonaan. Eli että aikaisemmin ollaan odotettu sitä, että elokuvateatterit lähtisivät siihen, että he lähtevät, kun on digitalisaatio edistynyt, että sitten he lähtisivät tuottamaan jonkinlaisia omia laitteita sinne, niin kuin esimerkiksi Englannissa on. Mutta nyt me hypättiin niin kuin monta askelta eteenpäin ja tämän vaiheen yli kokonaan. Eli nyt se on sitten ihmisillä on itsellään se oma laite. Movie Reading-sovelluksen voi ladata ilmaiseksi joko kännykkään tai tablettiin. Sen jälkeen tulkkauksen voi käynnistää missä tahansa miekkailijan näytöksessä. Voisin tässä ihan sanoa kansainvälisellä kielellä, että I am included. Ja kaikista meistä sokeista, että we are included. Me ollaan mukana tässä kaikessa. Ja se ei tarkoita, että me ollaan mukana vaan siellä elokuvateatterissa, vaan kaikessa siinä, mikä koskee elokuvaa. Siis luetaan elokuva-arvosteluja, keskustellaan kahvipöydissä, kinataan näistä roolihahmoista ja näyttelijöistä ja jokaisella on omaa mielipiteensä ja sillä tavalla. Siis tämä on aivan valtava maailma, mikä meille aukeaa tätä kautta. Ja sitten avataan sääennusteen saloja. Tonin mukaan sateet jatkuvat. Näin on. Alkaneella viikolla sää tulee olemaan hyvin epävakaasta, sillä Pohjois-Eurooppa kuuluu jatkossa hyvin laajan matalapaineen vaikutusalueeseen. Matalapaineen osakeskuksia liikkuu Suomen yllä lähes päivittäin ja nämä matalapaineiden osakeskukset tuovat sateita ja etenkin huomenna myös tuulet ovat osassa maata hyvin voimakkaita. Tänäänkin sateita on ollut liikkeellä koko maassa. Lapista sateet ovat väistyneet ja heikentyneet, mutta tällä hetkellä etenkin maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaalla sekä Kainuussa sataa räntää tai lunta. Lännessä suurin osa sateesta on tullut vetenä, mutta etelässä, Uudellamaalla ja Kymenlaaksossa lunta on kertynyt tämän päivän aikana paikoin jopa 5–10 senttimetriä. Muualla maassa sateet ovat olleet sitten toistaiseksi heikompia. Yön aikana sateet jatkavat matkansa kohti pohjoista. Etelässä sateet hieman taukonevat tai niissä esiintyy taukoja, mutta aamuun mennessä etelästä saapuu lisää vesi- ja räntäsateita. Huomenna eniten lunta sataa Länsi-Lapissa. Länsi-Lapissa lunta voi kertyä 10 senttimetriä. Ja päivällä on hyvin pilvistä edelleen ja sateita esiintyy monin paikoin. Etelässä sateet tulevat vetenä tai räntänä, pohjoisessa räntänä tai lumena. Lämpötila on laajalti pari astetta nollan yläpuolella. Keski- ja Pohjois-Lapissa lämpötila vaihtelee nollan molemmin puolin. Keskiviikko on sitten lähipäivistä suuressa osassa maata se poutaisin. Tuolloin sateet heikkenevät ja voi olla, että osassa maata myös pilvipeite hieman rakoilee.
Parhaat mahdollisuudet auringonpaisteelle lienee maan keskivaiheella. Etelästä alkaen sateet ovat jälleen kuitenkin sitten yleistymässä. Mahdollisesti jo keskiviikkona päivällä etelässä sataa paikoin räntää tai vettä. Viimeistään keskiviikko-illan, torstai-yön aikana sateet sitten yleistyvät etelässä ja myös idästä saapuu lisää sateita ja torstai on jälleen näillä näkymin monin paikoin pilvinen ja hyvin epävakainen päivä. Etenkin maan etelä- ja keskiosassa vesi- ja räntäsateita esiintyy. Tuossa vaiheessa poutaisinta on Lapissa ja paikoin pohjoisessa pilvipeite voi hieman rakoilla. Lämpötilan vuorokausivaihtelu on hyvin pientä ja viikon loppupuoliskolla lämpötila kohoaa ylimmillään 5 asteen tuntumaan. Eikä pääsiäinenkään näillä näkymin ole tuomassa kovin suurta muutosta sääkartoille. Edelleen on enimmäkseen pilvistä, sateet mahdollista ja lämpötilan vaihtelut tulevat olemaan hyvin pieniä. Lopuksi vielä voimassa olevat varoitukset. Tämänpäiväisten sateiden myötä ajokeli on etelässä paikoin jopa erittäin huono. Saksan liittokanslerin vierailu on päivän pääaiheitamme, mutta 8:30 käymme myös Ranskassa. Siellä entinen presidentti Nicolas Sarkozy tekee näyttävää paluuta politiikan huipulle. Tästä kello 20.30. Nyt alueuutisia ja meiltä näkemiin.